Nyt olemme siirtämässä omia valokuvia kamerasta tai kännykästä. Tarvitset tähän latausjohdon, jossa toinen USB-pää liitetään tietokoneeseen. Ja kun tämä tehdään, kameran muisti on tämän jälkeen luettavissa, eli tähän pääsee käsiksi tavallisen tiedostohallinnan kautta. Muisti ei avaudu, jos puhelin on PIN-koodilla lukittu. Kun avaat tämän muistin, näet tällaisen kansion DCIM, ja jokaisessa kamerassa tämä on vakionimi. Kun avaat, niin näet eri nimisiä kansioita, ja sinun pitää vain kokeilla, mikä näistä on se oikea. Voit kyllä tyhjentää koko kännykän kaikki ne kuvineen, mutta jos haluat ainoastaan etsiä yksittäisiä kuvia, niin tämä on se tapa, millä edetä. Voit poimia yksittäisiä kuvia raahaamalla ja pudottamalla. Voit komentonäppäimellä valita useampia ja samalla tavalla raahata. Ja tämän jälkeen kuvat ovat sitten koneella käytettävissä. Seuraavaksi liitän Androidin. Voit myös siirtää kaikki kuvat kerralla ja avaa silloin Import Pictures and Videos. Tämä toiminto siirtää jokaisen kuvan, eli et voi valita osan näistä, vaan ne siirtyy kaikkineen. Asetuksista voit valita, mihin kuvat kopioituu ja millä tavalla haluat näitä nimetä. Voit myöskin valita, että kaikki siirretyt kuvat poistetaan tämän siirron jälkeen, eli että ne eivät enää löydy kamerasta tai kännykästä. Tässä kestää vähän aikaa ennen kuin kaikki kuvat on etsitty kamerasta ja vasta sen jälkeen siirto alkaa.